Johannes kastoi ja kastoi Jeesuksen, vaikka Johannes sanoi, Johannes tunnisti. Johannes oli itse asiassa Jeesuksen serkkuna 3 kuukautta ikäero. Niin Johannes sanoi olevansa huutavan ääni Jeesus. Johannes kastaja. Joo, kyllä. Niin, Johannes tunnisti kyllä Jeesuksen ja sanoi, että en mä sua voi kastaa, sun pitäisi kastaa mut. Ja Jeesus sanoi, että tehdään vaan näin, että kirjoitukset täyttyy. Ja, jotta kaikki täytyisi niin viimeistä piirtoa myöten, niin, kun Jeesus nousi sieltä vedestä, niin taivaat aukeni ja pyhähenki laskeutui Jeesuksen päälle kuin kyyhkynen. Siinä ei sanota, että välttämättä se oli kyyhkynen, mutta kuin kyyhkynen. Niin, sen jälkeen alkoi Jeesuksen 3,5 vuoden aika kova tsempaukset. Se on vanhassa testamentissa sitten tämä verenpaisumusjuttu ja arkkisysteemikin. Uskotko sä siihen, että semmoinen tapahtumassa? Verenpaisumus tulee valtaa maapalloa ja kaikki kuolee. Missä se arkki on? Araratin vuoristossa. Kyllähän toi, se on löydettykin se paikka. Näin se on ehjänä. No, eikä se nyt ehjänä pysy, mutta siellä on ihan sellaista kannattu. Siellä on ääriviivat just samankokoiset ja siellä on itse asiassa aika huipputeknologiaa löydetty. Siis siellä on kallion siellä sisällä. Siellä on erikoismetalleja. Onko se kallion sisällä? Ei, kun se on vuoren rinteellä. No, onko se siellä sisällä siellä vuoressa? Ei, vuoren rinteellä. No sehän näkee sitten paljon silmällä, että vittu, kato sarkki. Kun Jumala erotti vedet vesistä ja asetti taivaankannen vesien välille, niin tästä mä ymmärtäisin, että maapallo on siis sen takia pitkät iät ja muut selittyy sillä, että tämä on ollut kuin yksi kasvihuone, sillä että se on ollut paksu vesikerros maapallon yläpuolella pitämässä huolta, ettei esimerkiksi tuommoinen säteily tule tänne mihinkään. Ja sitten miksi meillä on antarktikset ja muut? Mä luulen, että kun tuli vedenpaisumus, syvyyden lähteet aukesi, vettä on siis ollut jossain muuallakin. Sitten mä uskon, että navuolta tuli paljon vesiä alas ja sitten sato myöskin ihan niin kuin yötä päivää sato tosi pitkään. Mikä on sun lempikohta Raamatussa? Apostolien teot 1.8. Ja te saatte voimaa, kun Pyhä Henki tulee teidän päälle. Ja te tulette olemaan minun todistajani Jerusalemissa, Juudeassa, Samariassa aina maan äärin saakka. Kuulostapa pervolta, kun Pyhä Henki tulee päälle. Ei se sun korva tiedä. Se on avain kaikkeen. Siis se on ilman Pyhää Henkeä on mahdotonta elää puhdasta synnitöntä elämää. Pyhä Henki antaa niin kuin voiman. No onko se täällä kaikkien läsnä oleva voima, jonka vaan täytyy hyväksyä ja ottaa niin kuin käyttöönsä? Jumalan 3. persoona, Pyhä Henki, on täällä nyt. Niin kuin täällä. Se on ainoa Jumalan persoonasta, joka on täällä ihan meidän kanssamme ja meissä uskovissa. Jotka on uudesti syntynyt. Se on aika huikea juttu, ei Jumala asu missään kirkossa. Ihminen eli aika pitkään ja aika taitavaksi. Metusalahin ikä on Raamatun mukaan 969 vuotta. Minkä? Metusalah. Mikä vittu sen? No se on yksi Raamatun henkilöistä. Ja Aatamikin eli 900 vuotta. Eihän kukaan jumalauta elä 900 vuotta. Niin siellä sanot? Siellä sanotaan, mutta tämä mun mielestä kumoaa kaikki muut faktat, mitä siinä kirjassa on, koska näytä mulle yksikin ihminen, joka on elänyt 900 vuotta. No siellä ne on raportoitu vedenpaisumuksen jälkeen, alkoi aika radikaalisti laskea ihmisten ikää. Sitten mä päättelen taas sitten sen, että kun tuli suojaava vesikerros alas, niin säteilykin alkoi aiheuttaa tämmöistä geenimutaatioa. Siis tämmöiset UFO-ilmiöt voi olla ihan hyvin todellisia, mutta mä oon sitä mieltä, että se on pimeyden henkivallat niiden taustalla. Eli jos tulisi joku niinku selkeästi meitä fiksumpi olomuoto elämää, tulisi tänne meitä morjestamaan, olisi hyvissä aikeissa tai että ei olisi pahat mielessä eikä millään tapaa väkivaltainen meitä kohtaan, niin jos ne tulisi ja kertoisi meille, että meidän kaikki uskomukset on väärässä, kaikki uskonnot on väärässä, sä et silti vaihtaisi. Mä kysyisin, että tunnustatko Jeesuksen Kristukseksi, lihaan tulleeksi? Siitä katsottaisiin sitten, että se on. Jos ne sanoisi, että joo, no se nyt on tarina, mikä me käytiin kuuntelemassa jo 2000 vuotta sitten. Ja
Ei ole paikkansa pitävä tarina. Olisitte valmis vaihtamaan tarina? En olisi, mä olisitte väistyt tieltä. Okei. Okay. Olet vittu kova jätkä. Vittu kova jätkä. Voisi sanoa, että jääräpäinen. Ei. Mulla on niin visut kokemukset tästä mun uskostani. Ei se tarkoita sitä, että se voisi olla jääräpäinen. Se voi olla hyväkin asia. Ei, sillä, niin kuin, ei jääräpäisi, jos se on aina huono asia. Joo. Mut mä oon niin vakuuttunut tästä. Mä oon niin paljon saanut kokea ihmeitä ja ihan niin kuin, käynyt dialogia isän kanssa, että ei sitä selitä millään. Se on mun kokemus ja sitä ei millään pois saa. Raamaton mukaan synnyt pitää tarkastella sen 10 käskyn mukaan. Ootko joskus yhden kerran edes valehdellut? Monta kertaa. Sä oot silloin valehtelija. No. Ootko katsonut naista himoita? No se olen aina yleensä. Vähän niin, se on sydämisessä tehnyt huorin sitten naista kohtaan, että sä oot valehteleva huorintekijä sen perusteella. Niin olisin minäkin. Niin sen puolella. Älä siis en mata silleen syystä. Ootko koskaan varastanut mitään, vaikka olisi aivan pientä? Kaupasta kyllä. Kyllä. Eli kolmesta käskystä kolme. Valehteleva, huorin tekevä, varas. Niin, ei kuulosta hirveän hyvältä tämä CV. Ja jos Jumala katsoo sun absoluuttisen, niin kuin hänen pyhyysmittarinsa mukaan, koska Jumala on täydellisen pyhä. Oliko noin ne kolme, millä mitataan? Valitsin ja on kymmenen. Ootko lausunut Jumalan nimeä tuolla? Ootko imonnut jotain toisen omaa? Ihan varmasti. Joo. Raamatun lain funktio ei koskaan ollut, niin kuin, että täytä tämä, niin pääsit taivaaseen, vaan sen oli määrä näyttää, että kenelläkään ei riitä rahkeet. Ei kellään, vaikka kuinka äiti Teresa, niin maaliviiva on tuolla jossain kaukana. Ainoastaan Jeesuksella riitti paukut siihen, ja sitten tulee tämä armon skandaali. Eli ainoastaan uskomalla Jumalan pelastustyö, niin se voi ottaa vastaan. Voi saada kaikki syntinsä anteeksi. Mutta siis se Jumala tai Jeesus voi itsessään ilmentyä, vaikka ei uskoisi ollenkaan. Tai se on kai tyypillinen uskoon tulla juttu, että Jeesus ilmentyy ennen kuin on alkanut edes uskomaan. Joo, siis mä koen, että mukaan uskoon tulo ei ole millään lailla mun ansio, vaan enemmänkin sitä, että Jumala kutsui minua, eikä niin, että minä aktiivisesti etsin Jumalaa. Ja sitten on tämmöisiä, paljon on raportoitu, kuinka muslimit, jotka niinku, ei ole missään tekemisissä ollut Jeesuksen kanssa, ei ole koskaan nähnyt Raamattua eikä muuta, mutta ne on alkanut miettiä tai epäilemään, että hetken, että Korani ei ole kyllä niinku yhtään yhdenpitävä tai näin. Jeesus on ilmestynyt joillekin muslimille unessa. Ja moni, niin, tosi moni muslimi on tullut uskoon, ja se on aika niin kuin, siis muslimi nyt ei ihan yhtäkkiä tullut uskoon Jeesukseen. Näin on raportoitu tosi moni. Jeesus sanoi, että loppu ei tule ennen kuin evankeliumi on saanut kaikille kansoille. Ja mä luulen, että nyt puhutaan kollektiivisesti kansoista, eikä sillä lailla, että jokainen yksilö maailmassa, vaan että niin, että kaikille kansoille. Mielenkiintoinen. Mä ajattelin, että kun kaikki on saanut chanssiin, niin sitten, sitten tulee niin kuin viimeinen tuomio jossain kohtaa. Mikä tämä viimeinen tuomio? Se on just se, kun me ollaan ennen taivaaseen menoa tai se on se viimeinen tuomio. Joo. Eikö siellä ole se joku yksi enkeli, mikä helvetti saa, joka vastasi portinvartijana? Ei se niitä.